Viiksien varassa, aina karvan verran edellä. Moi. Morjesta, tervetuloa Viiksien varassa podcastin pariin. Minä olen tuttuun tapaan Aki Teuvo ja kanssani on Elmeri, tervepä terve. eipä muuta kuin kiva, että ollaan taas tässä. Pidemmittä puheitta, niin kuin normaaliseen tapaan jo lähdetään alkulämmöistä liikkeelle. Mulla on pari juttua, mutta sullakin on varmaan ihan pari juttua tässä näin nyt, mikä mitä mielen päällä. Niin anna tulla. Annetaan tulla. Tämä oli meidän vuosi ja tämä meidän vuosihan vaan jatkuu ja niin kuin antamistaan, että nyt kyllä itse allekirjoittanut elää urheilufanin parasta aikaa. Kyllä niin kuin tuntuu aivan uskomattoman upealta, että se tehty työ palkitaan ja vihdoin ja viimein Arsenal on valioliigamestari pitkän 22 vuoden jälkeen, että itselläni ikää 26 vuotta, että sitä voidaan niin kuin laskeskella, että melkein niin kuin ihan sieltä syntymästä asti saanut Arsenal-fanit odotella. Ja itse nyt on niin kuin faniksi vannoutunut siinä 12 ikävuoden paikkeilla, niin kyllä siitä itsekin on useamman vuoden kyllä saanut niin sanotusti. Odotus tuli niin kuin rippikouluikään suurin piirtein. Kyllä. Siitä. On ihan super siistiä ja tässä näin vielä toi Mestarien liigafinaali edessä lauantaina ja sitä kyllä odottaa ihan niin kuin kuolan value ja kieli pitkällä, että kyllä, että tässä on kyllä niin hienoa aikaa, että että vaikka mitä tapahtuisi, niin tätä fiilistä ei kyllä mikään vie pois. Joo, onneksi olkoon vaan sinullekin, että siellä on luotettu prosessiin ja nyt se prosessi toi sitten sen kauneimman. Ja olihan se hienoa kuitenkin, että Selhurst Parkilla pääsivät nostamaan sitten sitä pokaalia, että se silleen hymyilytti. Kyllä, että siinä oli sellaista, että niin kuin meillekin molemmille sellaista, että oltiin niin kuin läsnä tavallaan siinä molemmat ja mietin vielä siihen, niin kuin, että miten tavallaan kuvaavaa oli, että Crystal Palacein pelaajat teki sen kunniakujan siinä ennen pelin alkua ja se tuli sieltä niin kulmalipulta tuli Arsenalin pelaajat sisään, mikä on tietenkin tosi kuvaavaa niin kuin kauden ja niin kuin julkiseen puheeseenkin verraten, että Set Piece FC, niin, niin ei se mua haittaa. Me ollaan valioliigamestareita. Kyllä, ja kyllä se välillä näytti vähän karulta taas rujolta, että meinaako taas jäähän luu käteen, mutta hyvä, että se Arteta nyt sai sen nyt niin kuin hommansa maaliin, että olisi ollut myös karu kohtalo silleen, että jos toi vuosien niin kuin prosessin niin kuin luominen ja se olisi jäänyt ilman palkintoa ja näin, mutta hieno homma heille nyt. On, ja just niin kuin tietyllä tavalla huomaa, että itse lähtee ajatus laukalle ja olisi niin valmis puhumaan tästä aiheesta niin kuin ihan jakson verran, mutta silleen pitää rajata itseäänkin, että kyllä niin kuin siirrytään Aki sinun kuulumisiin, että mitä Aki sinulle kuuluu? No minulle kuuluu kans ihan hyvää ja mäkin laitoin tänään kuitenkin palasen paijan päälle, koska huomenna on silleen iso päivä sitten, että vaikka jaksollinen narulle vedettiinkin aiheesta, että on vähän pilipaliliigaa ja onhan se vähän pilipaliliigaa, mutta että se on kuitenkin eurokenttäpelejä ja on nyt mahdollisuus voittaa taas pokaalia, mitä ei, jos teikäläinen on vedannut 14 vuotta valioliigamestaruutta, niin siellä ollaan kuitenkin plus 100 vuotta otettu yhtään minkäänlaista kannua ja ei koskaan niin kuin eurokentille. Ja nyt olisi siinä niin kuin mahdollisuus voittaa jotain ja siihen nyt sitten kuitenkin, kun mietitään kuinka hyvä duuni se Glasner on sieltä tehnyt, niin hänellä on mahdollisuus voittaa nyt viimeisessä pelissään niin kuin tavallaan se suuri ja kaunein pokaali, mitä heillä nyt on ollut mahdollista, niin sen ajattelin nyt, kerran Lontoosta on paita tuotu, niin laitetaan se nyt silloin päälle, kun se sitä ansaitsee, niin sitä ootan kyllä. MM-kisat jääkiekossa on lähtenyt hyvin käyntiin, olen tykännyt katsoa pelejä paljon. Tämä meidän toivottavasti Stenberg Celebrini kaksikko niin tulee toivottavasti tekemään tuhoja Rapokon takana. On jotenkin vähän ihastunut myös hänen pelaamiseen, vaikka ruotsalainen onkin, niin se on ollut siistiä. Ja sitten siviilielämän puolella niin torstaina niin alkaa jo oottamaan, niin meillä on taas kesän
kohokohta, eli omat olympialaiset, mitä pidetään kaveriporukan kanssa, onko 14 vai 13 vuosi putkeen, niin 3. nimeä lähdetään kannuun hakemaan siellä, niin tässä on nyt niin kuin jotenkin tosi semmoista niin kuin hienoa aikaa. Paljon hyviä asioita Kyllä, tapahtuu. kyllä. Kyllä, että on ihmisen parasta aikaa kyllä tämä. Joo, Tämä aika. Kevät kiimaa. Kyllä, kiima. Jos se niin nyt tulee se tavallaan kliimaksi tähän kiimaan. Kyllä. Aivan mahtavaa. Ja sitten tulee kesäkuu. Niin, mitä sitten tekee. Mutta nyt on kyllä tosi, sitten tulee jalkapallon MM. Niin, ja kyllä. Sitten tulee yleisurheilun EM-kisoja ja kaikkea. Että kyllä sitten On siellä. On sielläkin paljon kaikkea. Kyllä. Mutta joo, olisiko siinä niinku pintapuolisesti kuulumiset, että jos me kerrottaisiin kuulumisiin, niin saataisiin siitäkin aina yksi jakso pidettyä. Niin pidetään kuitenkin tämä urheilupodcastina ja mennään sitten päivän aiheeseen vesihuikkien jälkeen. Kun urheilupuhe ja asiantuntemus on viiksien varassa. Päivän aihe olisi tänään pihvi olisi jaettu 2 osaan. Kyllä, että ensiksi käsitellään vähän Suomen kansallislajia pesäpalloa, minkä jälkeen sitten On ensimmäisen kuuntelijatoiveen vuoro, eli me ollaan saatu viestiä tuonne sosiaaliseen mediaan ja toivottu, että tehtäisiin semmoinen top 5 listaus lajeista, joissa tuurilla on niin kuin enemmän osaa, tai olisi niin kuin osaa top 5 semmoinen, niin tehdään sitten sellainenkin vielä loppuun. Koitetaan nyt sillä lailla pitää kuitenkin, että ei ihan 2 tuntia tässä nyt höpötellä, mutta että tällaiset aiheet tänään. Eli siitä pesäpallokesästä, jos lähdettäisiin liikkeelle. Varmaan ehkä helpoin aina on kuitenkin lähteä niistä joukkueista ja mikä siinä on niin kuin tavallaan asetelmat. Nythän kausi on jo pärähtänyt niin sanotusti hyvinkin käyntiin, että eletään toukokuun loppuun, niin ollaan jo jokainen joukkue on pelannut pelejä, niin ootko kattonut, miltä on näyttänyt? Olen kattonut kyllä, ja silleen suhteessa jopa enemmän kuin mitä aiemmilla kausina silleen seurannut vaan KPL:n-pelejä pääsessä, mutta nyt on kattonut niin kuin vähän muidenkin pelejä, että kyllä niin kuin pesäpallo on Kärpänen tietyissä määrin itseäni on purassut enemmissä määrin, että niin kuin myös vähän niin kuin opintojen kautta niin pääsin silleen tosi lähelle seuraamaan niin kuin pesäpalloon sitten sen kautta myös, että niin kuin mielenkiinto heräsi sitä niin kuin itse lajia kohtaan niin kuin aidommin. Se on aina ollut itselle vähän sellainen, niin kuin, että siisti laji, mutta en ole silleen niin seurannut, mutta nyt sitten on enemmän. Ja se on kyllä sanottava, että jännää toi otteluohjelma. Että siellä on nyt joukkoja, jotka on pelannut 4 peliä, toista on pelannut 8 peliä, että niin kuin puolet enemmän, niin se on aika jännä, että miten toi niin kuin on survottu tuohon noin. Niin siis, tämä ei nyt ole mun mielestä niin kuin ihan ensimmäinen kesä, kun pelataan Superpesistä, eikä tämä ole ensimmäinen kesä, kun näinkään käy. Niin. Ja se kesä on kaikilla yhtä lyhyt ja kautta yhtä pitkä, niin mun mielestä tämä on vähän niin kuin semmoinen aika niin kuin, jopa niin kuin tietyllä tavalla nolojuttu. Niin kuin se, että kyllähän se vääristää niin kuin alkuun ja sitten se niin kuin, no nyt esimerkiksi jos mietitään, niin se Kopla on pelannut vähiten pelejä niin kuin selkeästi tässä näin nyt alkukaudesta 4 kappaletta, ja sitten niin kuin Manse on tietyllä tavalla kärsinyt siitä alusta, että ne, ja mun mielestä tämä meni samalla tavalla viime kaudellakin, että Mansella oli se ruuhka siinä alkuun, toki siinä voi olla kaikkea kaupis, voi olla kaikenlaista tapahtumaa ja muuta, mutta mitä sitten, tai jotenkin se pitäisi niin kuin saada tehtyä sillä lailla tasapuolisesti kaikille, että eihän noin nyt voi niin kuin käydä, mun mielestä. Niin, ja sitten kuitenkin tavallaan myös, miten niin kuin Superpesiskin haluaa olla ja mennä sitä ammattilaisuutta kohti, että ammattilaissarja niin kuin olisi täyspainoisesti, niin ei se niin kuin noin toimi. Ei todellakaan, että niin kuin nyt on niin kuin, no mulla on yhden miehen protesti sit ruutuun vastaan, kun me viime vuonna lähetin sinne no ei nyt satoi, mutta että useat viestejä siitä, että kun ei toiminut ne lähetykset ja muuta, niin tällä kaudella mä en nyt ole vielä ottanut sitä, että varmaan jossain kohtaa taas luovutan tämän yhden miehen protestini kanssa ja katselen niitä pelejä sitten niin kuin sieltä, mutta että tuloksia on kyllä seurannut tosi tiiviisti ja muuten niin kuin somet ja muut on niin kuin katsonut läpi, että nyt niin kuin nimenomaan miettii ruutukin yrittää sitä sellaista uutta brändäystä tai vielä niin kuin vahvemmin tuoda sen pesiksen siihen, että niitä
onko niitä tuplasta enemmän niitä päälähetyksiä, monikameratuotantoja. Kyllä, ja varsinkin nyt toukokuussa niitä on ollut vielä vähän, mutta niin kuin, että tuohon kesälle on niin kuin, että joka viikko melkein tulisi 2. Kyllä. Niin se on kyllä niin kuin siihen selvästi niin kuin investoitu myös. Kyllä, ja yritetään niin kuin tuoda sitä sellaista, niin kuin, onhan se kivempaa katsoa monikameratuotannolla kuin sillä yhden kotipesän takana oleva. On, ja tietysti katsellut itse enemmänkin noita pelejä, että se alkukaudesta, niin se fanikameran lähetys, niin ei siitä niinku saa oikein mitään irti, koska sitten se kuitenkin on, sit kun peliskenttäkin on niin kuin iso, että se ja pallo on niin saatanan pieni, että se niinku, että mihinköhän toi nyt, että pitää niinku pelaajista silleen katsoa. Ulkopelaajista näkee, mitä siinä tapahtuu ja sen mukaan niinku lukee. Niin, ja jos siinä sattuu olemaan selostaja, niin sitten se niinku vähän jeesaa, mutta että silti niinku ei oikein niinku. Ja mutta yritys on ollut hyvä lähteä niinku Haminaakin katsomaan peliä, mutta nyt on ollut vähän säät. Yksi päivä oli sellainen, että ei niinku, no se on tietysti ykköspesistä, mutta kuitenkin niinku, että katsotaan nyt mihin protestinikaan meen vai ravaanko sitten Kouvolassa pelejä ihan livenä, että näin, mutta että mun mielestä nimenomaan tuo otteluohjelma juttu pitäisi saada kuntoon nyt niinku ihan niinku sillä lailla, että se myös tekee tietyllä tavalla mun mielestä epäreiluksen tilanteen, että viime kaudellahan kävi, muistaakseni Mansella kävi niin, että niillä alkuun sakkas se peli, ja olisiko se ollut justiinsa myöskin sen niin kuin otteluruuhkan vuoksi, että ne ei ehtinyt niin kuin harjoittelemaan edes sillä niin kuin samalla tavalla niitä joukkueharjoituksia ja muita, ja sitten niin kuin sen jälkeen mentiinkin mestaruuteen saakka. Niin, että vasta niin pudotuspelien alkaessa niin runkosarjassa Manse oli vasta 5. Niin, kyllä. Et siitä niin kuin miettii, niin että siellä se runkosarja ja varsinkin se alku, niin se ei mennyt kovinkaan kummasesti. Et jeesasko sitten sitä loppukesää heillä se vähän niin sanotusti armeliaampi tahti siellä keskikesällä sitten, jos alkuun pelattiin ne pelit ja niin kuin näin, niin se ei ole myöskään tasapuolista. Niin kuin oikeasti ei ole. Nyt sinne Superpesiksen päättäjille, nyt tämä homma kuntoon. Siis joo, jos lähdetään niinku tämmöisen otteluohjelman pureskinnan jälkeen niinku tuohon, että kuka pärjää ja kuka ei, niin ootko yhtään silleen perehtynyt tai pohtinut, että kenelle tämä vuosi on se, niin kuin, se vuosi? Oon mä sitä kattonut, mä oon kattonut nuo asiantuntija-arviot on kattonut läpi ja sitten itse myöskin, mitä on tutkaillut, niin ihan valtavia vonkaleethan tänä kesän nyt ei liikkunut, että niinku melko lailla niinku, no Vainionpää sieltä niinku, ja näin, mutta ei siellä nyt ollut sellaisia niinku, aika lailla samat voimasuhteet on kuin vaikka viime kesänä, että kyllä minä näkisin, että siinä niinku siellä Käres on sellaista niinku 3 kerroksen väkeä, että siellä on se Sotkamo ja Manse, on niinku selkeät ennakkosuosikit, sitten sen jälkeen tulee Kopla ja Vimpeli siihen niin kuin haastamaan hyvänä kakkosena niin sanotusti, ja sitten siellä on Keki omaa sitten siihen niin kuin 5-6 sijalle tyyppisesti tarjolle, näin ne oikeastaan järjestää asiantuntijat, niin kuin tais ne laittaa niin kuin rankingiin, ja vaikea siinä on niin kuin eri mieltäkään olla. On, ja se on hyvin toisteista, että sitten oli myös just toi pelinjohtajienkin rankingi samalla tavalla, siellä oli ihan samalla tavalla, että siellä niinku, sitten taas on niinku alemman keskikastin ja keskikastin suhteen tuli sitä enemmän heittoa, mutta sitten toi kärki on tosi selkeä, että Manse ja Sotkamo oli kaikilla, niin kuin 1, 2, ja sitten se vaan saattoi vähän vaihella, että kumpi sitten on sitten kenenkin papereissa sitten edellä, mutta että se olisi 2 kauppa hyvin selkeästi niin kuin asiantuntijoiden mukaan. Mutta sitten taas jotenkin itse silleen tietynlaista kotiseuturakkautta ja semmoista, että nyt tulee 50 vuotta niin kuin siitä KPL viimeisimmästä mestaruudesta, että se olisi niin kuin merkityksellinen juhlavuosi tietyllä tavalla nyt sitten ottaa. Ja sitten tietyllä tavalla myös niin kuin näen, että minkä takia nyt sitten on niin paljon vahvemmin, kuin vaikka viime kaudella puhuttiin, että KPL olisi niin kuin tavallaan, että nyt tämä on se kausi, jos se on kausi. Nyt jos koskaan. Niin sitten taas miettii, että no miksei se nyt sitten ole tämä kausi, että miksi nyt, kun se viime kaudella ei ollut, niin miksi sitten taas nyt tämä kausi on niin selkeästi niin kuin pelattu jo asiantuntijoiden mielestä Sotkamolle tai Manselle, kun sitten taas miettii, että just KPL:kään niin kuin pelaajistossa ei mitään isoja muutoksia ole,
enemmänkin ja just, Lieto niin, tuli. niin, jos että niinku vaan niinku parempaa suhteen, että Lieto tuli, että niin kuin, No vanhalla lopetti, mutta että niin, kuitenkin. niin että kyllä, no en mä tiedä, kaatuuko sitten siihen mitä niinku mekin ollaan paljon puhuttu, että siihen urheilusta tosi tärkeäseen, miten Vanselle Sotkamolla on ihan tolkuttomasti sitä voittamisen kulttuuria, koska niin kuin viime vuodellakin katsoi niitä playoffeja, niin siis se oli ihan ajoittain karseen näköistä. Kyllä. Se, että se pelaaminen ja pelaamisen taso, se muuttuu ihan totaalisesti. Niin. Niinku, no niin syvällä skenessä ja niin syvää ymmärrystä ei ole, mutta että myöskin niinku jonkunlaisen tämmöisen lausunnon annoin, että Viuhkassa se niinku hävittiin. Tietynlainen semmoinen pelirohkeus ehkä myöskin Koplalta niinku puuttu, että niinku, ja myöskin niinku se, että kyllähän se Koplahan on ollut nyt viimeiset vuodet on ollut runkosarjan joukkue. Kyllä. Ja niinku tietyllä tavalla siihen saadaan se semmoinen etenkin ulkopelin kautta, että se ulkopeli on ollut niinku ihan timanttista, siellä on linja on ihan huikea ja Luoman vellokset, kaikki niinku toimii kuin Saksassa junat tyyppisesti, että niinku sieltä ei paljon niinku lipsahtele, mutta sitten siihen playereihin, kun pitäisi tuoda se napsu pari, mielellään se kolmaskin vielä, ja Wallstenillekin kumura, niin alkaisi niinku tulee vähän sit variaatio, että se aletaan jo lukemaan se peli pois. Kyllä. Niin vahvasti sitten niinku siellä playereissa pelataan monta kertaa samaa joukkuetta vastaan, tiedetään ne, etenkin minne ei kannata lyödä ja tiedetään, mistä niinku kannattaa yrittää, Kyllä. niin kyllähän se sitten alkaa niinku jossain kohtaa olemaan mielikuvitukseton, ja sitten se voi niinku nimenomaan loppua vähän niinku se pelaaminen kesken, että siitä niinku jää sitten sellainen niinku hajuton ja mauton, mikä nyt on valitettavasti Koplan pudotuspeleissä vähän jäänyt. Kyllä, ja se on ihan siis täysin nostan, ja se on niinku tietyllä tavalla harmillista, että mikä siinä sitten on, että semmoinen, että aletaan sitä mailaa vähän puristaa liikaa, ja sitten niistä niinku tiukoissa tilanteissa niin valuu se kuuluisa ripul sieltä lahkeesta, että se on jännä, että minkälainen jonkun henkinen retriittijoukkue pitäisi mennä vetää, että kuvitella, että tämä on ihan vaan perusrunkoselle peli tuossa keskellä kesää. Saisi jotenkin rinnastettua sen siihen, että se tekeminen niinku muuttuu jo niinku ihan alusta alkaen. Kyllä. Ja sitten taas niinku tuntunut, että niinku Sotkamo, esimerkiksi Haimi Niiro, joka siis niinku on niinku etenkin niissä semmoisissa yllätyksellisyyksissä, ihan siis niinku velho, niin sitten se, että niinku Sotkamo pelaa rohkeasti, siellä on Korhosen Roope, vanha mies vielä jaksaa niinku ratkoa peliä kuin peliä, niin se on jotenkin tuoreen näköistä aina se peli, ja vähän koko ajan saa olla vastustaja varpaillaan. Kyllä. Ja se on niinku identiteetti, ja se on niinku se, minkä varaa sitten rakennetaan sit menestystä, niin no sitten nähdään, että jokunen mitalli on sielläkin seurassa. Niin, ja se on nyt niinku mielenkiintoista nähdä, että kun tämähän on niinku sit taas Roopen niinku viimeinen Joutsella ollut, että on niinku ilmaisu, että tämä on se viimeinen kausi, ja että nyt sitten siinä on tietyllä tavalla ollut paljon vartijana Sotkamossa, että nyt sitten kun hän siirtyy eläkkeelle lajista, niin miten se tulee heijastumaan, koska sitten on jossain määrin kyllä hyvin vahvasti henkilöitynyt häneen myös tuo Sotkamon niinku pesäpallo. On. Että kyllä siellä niinku tietynlainen semmoinen uuden, että onhan Last Dance on jo mainittu niinku useampaakin otteeseen, että kyllä siellä sitten varmaan niinku ensi kaudella, mutta että sitten taas se seuraperinne ja se on niin vahva siellä, että kyllä se niinku kantaa, mutta että mihin asti sitten, niin se on sitten niin kuin ensi kauden murhe, mutta että ihan varmasti tällä kaudella ovat paha kantokaskes ihan jokaiselle, ja itse olisin kyllä melkein valmis laittamaan sen Sotkamon niin kuin ykkössuosikiksi, tai onkin mun papereissa, että se myöskin haluaa ne muut nuoremmat sällit myöskin pelata itselleen, mutta myös sille Roopelle sitä viimeistä siellä. Ja kyllä mä mulla on ihan sama näkemys, että kyllä mä se on semmoinen, että siellä on se, jos katsoo rosteria puhtaasti ja nimiä, niin on hurja, mutta sitten taas Sotkamossa se jotenkin se kokonaisuus kääntyy sinne Sotkamolle, että siellä se roolit ja miten ne roolit täytetään, niin se on kokonaisuutena ehjempi. Ja nyt Manse vaihtoo selkeästi siihen
kotiuttajajokerin taktiikkaa nyt kun sinne tuli toinen Niin. hurja lyöntimörssäri, niin totta kai sit myöskin se, että nyt he on nyt siinä otteluruuhkassa, ne ei pääs myöskään sitä sisäpeliä niin myllyttämään, reenaamaan ehkä, no toki ne nyt jotain pääsee ja ammattimiehiä sinänsä, Niin. ja lukkarista se nyt ei jää siellä Joo, kiinni. ei, Siellä siitä kiinni. se, että Siellä kiinni. siitä taas viedään niin Sotkamoon ihan 100-0. Kyllä, ja siinä on semmoinen komulainen, joka voi yksinään niin kuin voittaa jonkun pelin, kun sille päälle sattuu. Kyllä. Ja aika usein sattuu, niin sitten taas niin kuin, niillä on sitten taas se markkinaetu siellä niin selkeästi edellä, että kyllä siinä on niin kuin ne 1 ja 2, mutta sitten tämä jotenkin tämä kulttuuri ja sitten se nimenomaan se last dance-ajatus siellä, niin se vie sitten sen Sotkamon ehkä kärkeen. Kyllä, mennään sille. Se on nyt Viiksien varassa podcastin yhtenäinen linja, että Sotkamon Jymy juhlii sitten loppukesästä syksyn alusta Kyllä. mestaruutta. Mutta kyllä se Kopla on vahva pronssimitali. On ja se on sellainen, että voi yllättää. Kyllä. Että kaikki on mahdollista aina. On. Pelejä on vielä jäljellä. Ja Kouvola nyt on tänä vuonna näyttänyt että voi tulla. Niin, voi tulla jo silleen, että yllättää, että kyllä, kaikki on mahdollista. No mitä sitten, jos niinku puhutaan pesäpallosta itse tälleen niinku tuotteena ja lajina, niin miten sä näet niinku tämän markkinaraon tässä suomalaisessa urheilubisneksessä yleisesti? Että jos puhutaan, että niinku jääkiekko on se isoin, missä ne isommat rahat pyörii, nyt on niinku jalkapallokin ollut aika hyvässä niinku nosteessa, nuo kansalliset liigat, yleisömäärät on kasvanut tasaiseen tahtiin, niin sitten siinä tulee sellainen tasainen niinku nippu, missä on sitten just pesäpalloa, koripalloa, lentopalloa, niin näissä palvelulajeissa, niin mikä on niinku pesäpallon niinku mahdollisuudet markkinassa? No isossa kuvassa markkinassa niin varmaan loppujen lopuksi pesäpallo ei tule niinku nousemaan sinne niinku suurten joukkoon. Ja se johtuu varmaankin vain ainoastaan siitä, että se on kesälaji ja se kesä on niin tietyllä tavalla lyhyt. Se niinku, talvisuperiikin on yritetty nyt lanseerata ja sitä pelataan aina niin kuin nyt isommalla sarjalla ja sillä niin kuin enempi, mutta että ei ne vedä vaan niin kuin samalla tavalla. Ja se on ihan ymmärrettävää. Kyllä. Et niin kuin, joku, vähän tähän nyt verrataan, joku mäkihypyn kesä-GP, niin ei siellä ole Oberstdorfin monttu täynnä huutamassa, että jes, hyvä, koska se on eri juttu. Kyllä. Se on, kyllä se vähän verottaa sitä pesäpalloa, mutta että nyt kuitenkin nämä kaikki panostukset tähän, mä toivon, että se Superpesiksen panostaminen ja nyt nämä niin kuin oikeasti näihin lähetyksiin ja niihin niin kuin laitettu effortti, niin toisi sitä, koska siitäkin on paljon puhutaan joko pallosta tai puikkopallosta ja vähän niin kuin silleen, että no, mikäs laji se nyt semmoinen on, että kärkytään, eipä kärkytäkään, niin kyllähän se sit saa jokainen mennä ensinnäkin kokeilemaan. Kyllä se niinku on sellainen, mitä on omastakin lähipiiristä paljon niinku palloilla ja niinku muita palloja harrastavien keskuudessa käydään silleen, että onko pesäpallo, niin se on koululiikuntalajia, että onko sellaista, niin kuin, onko se urheilua, mutta kyllä niin kuin voin ihan niin kuin sanoa, että niin kuin nykypäivänä noi, ketkä pelaa superpehistä, niin ne on todella rautaisessa kunnossa kovia urheilijoita, ja niin sieltä dataakin, miten seurataan, että se on 7-10 kilometriä peli, mitä tulee pelaajille juoksuun, ja sitten kun mennään siihen niin kuin etenemiseen, niin siihen kun laitetaan vaikka joku Patrik Vartama tuossa noin piikkaritelassa ja sitten joku maalikko viereen, niin se on niinku tikku paskassa ja moro vaan. Että nämä on niinku oikeasti kyllä niinku ihan siis atleetteja. Ja sitten kun miettii, että niinku minkälaisia tetsauksia ne joutuu siellä ulkokentälläkin tekemään, että nämä huippuetenijät, monet niinku ja vaihtajamiehen kaveritkin pelaa koppareina polttolinjassa, missä niinku ensinnäkin vaihdellaan niitä paikkoja, mihin niinku hyökätään ulkopelissäkin. Et siinä täytyy olla ensinnäkin pääkoppakunnossa, että sun pitää niinku ymmärtää sitä, että missä mennään, ja sitten niinku tehdään niinku tosi valtavia suorituksia niinku sisällä ja ulkona. Kyllä.
ei mun mielestä voi yhtään puhua siitä sellaisesta niin kuin vähättelystä, että nämä ei niin kuin vaan päinvastoin, että huikeita äijiä ja niin kuin urheilijoita isolla uulla. Kyllä, ja mun mielestä se on niin kuin myös hienosti, niin kuin, että tästä aasinsiltana menee tuohon Superpesiksen niin kuin sometoiminta ja somemarkkinointi, niin mun mielestä miten niin kuin Superpesis tällä hetkellä toimii niin kuin sosiaalisessa mediassa ja käyttää, niin se on ihan tosi esimerkillistä ja hienoa ja niin kuin ottaa sen hyödyn irti siitä somesta, että siellä tuodaan just niin kuin esille tätä dataa, että miten niin kuin oikeasti kovia suorituksia ja kellotetaan aikoja, että paljon niin kuin kuka on nopein pesäväleillä ja heittojen tuloksia, että kuinka saamerin kovaa ne heittää sitä palloa ja sitten niin kuin muutenkin se niin kuin markkinointikoneisto silleen, että hyödynnetään sosiaalista mediaa, ja mun mielestä on hienoa, että miten niin kuin vaikka jostain Instagramissa tulee jotain videoita, ja sitten sinne tulee joku ihan Charlie jostain Jenkkilästä kommentoi, että mikä tää laji on, että ei tää ole baseballia. Ja jätkät juoksee jokeen, miksi? Niin, ja sitten se on otettu se kommentti, ja sitten siinä niinku käydään sitä läpi, että joo, että tää on niinku pesäpalloa. Kyllä. Et mun mielestä niinku annan niinku isot uploadit, ja mun mielestä niinku monella muulla niinku sarjalla olisi sellainen, että ottaisi niinku mallia, että miten hyvin niinku sosiaalista mediaa pystyy hyödyntämään silleen tavallaan kustannustehokkaasti oman lajinsa niinku näkyvyyden edistämiseksi. Kyllä. Ja siihen vielä ehkä niinku semmoinen, että hyvin tulee tilastoja, hyvin tulee, niinku kaikki noi tulee tosi ammattimaisesti niin. ja tosi hienosti niinku ja lyödyt, tuodut, kaikki niinku tällaiset etenijät just niinku nopeuksista lähtien tulee. Mutta ehkä siihen someen, niin se kertoo nyt tällä hetkellä niille tosi paljon, ketkä ymmärtää lajista. Kyllä. Niin se on mun mielestä niin myöskin nyt ehkä se, että sun pitää niin ymmärtää, että siellä niin ymmärrät, mikä on 1+17 lyötyä. Niin sitäkään ei välttämättä se Jaska, joka on 9-luokalla pelannut viimeksi pesäpalloa, niin 1+7, mitä? Ja tuolla on 3+12, sehän on parempi vai? Eikö? Et tietyllä tavalla ehkä niin kuin, jos niin kuin jonkun vielä somekampanjan, niin pesäpallo for dummies. Niin sellainen niin pesäpallo 1.1, että niin kuin käytäisiin oikeasti, ja varmaan käydäänkin niissä lähetyksissä sitten niin kuin tietyllä tavalla pureksitaan, ja koko ajanhan ne myöskin, niin kuin mitä viime kaudella sitten niin katoin niitä lähetyksiä, mitkä toimi, siellä on niin kuin asiantuntijat ja pureksitaan niin kuin tiettyä vaikka syöttämistä just, että minkä takia se on niin vaikeaa ja minkä takia joku on niin kuin parempi kuin toinen. Että sitä niin kuin tuodaan niin kuin enenevissä määrin siihen niin kuin lisää, jos mietitään sitä meidän suomalaisten niin kruununjalokiveä, niin siellähän nyt on niin kuin useita studioita tälläkin hetkellä. Viaplayn ammattistudiot painaa, ja sitten on niin kuin Suomen kaikkia näköjään jääkiekkoinen ja Lasse Kukkonen kertomassa Maikkarille ihan ilmaiseksi, niin kuin, että miten tätä peliä niin kuin oikeasti pelataan tyyppisesti, niin onhan se niin kuin siihen nähden niin kuin pientä, mutta koko ajan niin kuin tuodaan niin kuin lisää sit lihaa muiden ympärille katsojallekin. Niin se on hienoa. Et kyllä me niinku vastauksena sun alkuperäiseen kysymykseen niin näen, että kyllä tämä niinku silleen hyvissä kantimissa on. Että, että hyvä on kesää viettää pesäpallonkin parissa. On, ja sitten vielä niinku rinnastetaan sit niinku mukaan keskusteluun, ja tärkeää niinku tuoda keskusteluun esiin myös, että mikä on tällä hetkellä toi niinku naisten pesiksen niinku asema ja meininki ja se hurja buumi, mikä siellä on. Niin, ja niinku yleisesti koko naisten pesissä, siis se on niinku Suomessa seuratuin palvelulaji naisten niinku sarjoista ja ylivoimaisesti. Siinä ei niinku oikeastaan mikään muu palvelulaji ei ole kovinkaan lähellä. Et nämä katsojamäärät, mitä näissä pesispeleissä on, niin ne on niinku todella paljon suurempia, ja se on niinku hienoa. On. Ja nyt yksi, kun roihuttaret on mainittu, niin se Helsinki-aspekti siihen, että niinku vaikka nyt täällä kotiseudulla niin tietyllä lailla myöskin niin toivoisin, että Hamina jatkaisi tätä hissihommaansa, mutta sitten taas niin kuin, olisiko Superpesiksessäkin miesten puolellakin semmoinen Helsingin menevä aukko silleen, että niin kuin, siellä kun saataisiin puumi päälle vielä taas, niin mä näkisin, että niin kuin Sotkamo, Manse, Vimpeli, Kopla, niin se kestäisi sen, että sinne tulisi vielä se niin kuin oikeasti yksi iso niin kuin jatkuvasti niin kuin härnäävä Jomo ja Keki nyt on ollut siinä niin kuin yrittämässä, mutta että niin kuin, että oikeasti saisi sinne niin kuin sen
Joo, ja sitten niinku ihan puhtaasti miettii, että niinku vertaa just muihin pallolajeihin, että miten tavallaan kaupunkien kokoluokkia ja tällaisia niin kasvukeskuksista, niin ei hirveä, että niinku Tampere on oikeasti, ja mä oon se sellainen kyllä. ainut iso kaupunki, oikeasti iso kaupunki, joo, missä kyllä. superia silleen pelataan, niin on se silleen, että on siellä sellainen niinku huutava aukko, mihin Helsinki voisi niinku heittäytyä. Niin, että Sotkamossakin on vissiin, kaikkihan ne pelaa niin, tyyppisesti, ketä siellä niinku asuu ja koko kylä on niinku katsonut aina jossain vimpelissä kiinni. Niin ja sitten just se, että niinku pesäpallosta, miten näissä niinku Vimpeli, Sotkamo, ihan niinku Koplakin, että sitten täältä tulee näitä tämmöisiä niinku veljeskatraita, että sieltä tulee niinku Jesper ja Joonatan ja kaikki pelaa ja kaikki on niinku sit siinä oman kylän joukkueessa, että niinku sekin, että se toisi ihan erilaista niinku näkökulmaa ja aspektia sit siihen, jos olisi tämmöinen niinku uusi tulija. Joo, ja olisihan se, niinku, sit jos mietitään myöskin henkilöprofiileja, niin Puhtimäen Juhan Kiuralle semmoinen aika siisti. Vähän semmoinen Valtteri Filppula tyyppinen ratkaisu, että vielä viimeisenä palveluksena nostettaisiin sitten kaverit superiin ja voisi sanoa, että kiitos hei. Että, kyllä. Mulle nyt on varmaan voittanut tässä nyt. Niin ja nythän se on myös, niin kuin Punavuosta on sen niin kuin ihan suoraan ilmoittanut, että se on niin kuin tämän kauden ainut tavoite, että noustaan ja kyllä mä uskon, että se on ihan täysin realistinen ja aidosti niin kuin saavutettavissa oleva tavoite. On, sinnekin tuli KT Huuskoa ja kumppani, niin kyllä se aika hyvin saisi niin kuin vastustajatkin pelata. Kyllä. Että sieltä niin kuin, ei ainakaan sit niin kuin suoraan paikkaa tulisi. Mutta sitten siellä on se toinenkin karsintapaikka, niin joskohan minä nyt sitten saisi ne pari juttua silleen kohdalleen luksahtamaan. Mutta näin. Onko siinä nyt niinku sitten pesäpalloa käsitelty, laitettu kirjoihin ja kansiin ja Sotkamo voittaa mestaruuden, KPL voi yllättää ja KPL voi yllättää. Niin, kyllä. Hyvä buumi someen, tarvitaan semmoinen video, että me voidaan tulla vaikka vetäseen jonkinlainen For dummies, että ja sitten niinku ruutukuntoon, että ratkaisupelit ja muutenkin pelit, että niinku lähetykset toimis. Kyllä. Ja sitten tämä otteluohjelma viimeistään ensi kaudelle niin kuin sillä, että olisi niinku järkeä. Kyllä. Niin. Näillä puheilla eteenpäin. Muuta kuin olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Me otetaan vesihuikka ja kohta jatketaan. Tulin näin ja kasvatin viikset. No niin, hyvät ystävät, kylänmiehet ja tuttavat. Sitten ihan ensimmäisenä haluan nyt tästä näin nostaa kiitoksen tästä katsojapalautteesta ja toiveista, että hitusen ehkä sellaista, tämä palaute tuli siis mulle suoraan ja se lähti vähän ehkä sellaisesta, tästä täytyy nyt vähän pohjustaa, koska se lähti sellaisesta niin kuin hitusen mun mielestä aliarvostavasta näkökulmasta niin kuin taito kautta tarkkuuslajeihin, eli niin kuin, muistan nyt mikä se juttu oli, mutta että esimerkiksi niin kuin dartsissa, niin että kuin helppo olisi jonkun, niin kuin, että miekin voisi vaikka lähteä, tai hän, joka tätä antoi tätä palautetta, niin hän voisi lähteä vaan heittämään jotain niin tuollaista vastaan, niin kyllä miekin nyt niin kuin yhden erän joskus voittaisin. Et niinku säkällä tai joku niinku pool-biljardi ysipallo, niin siinä voittaa säkällä, kun lyöt vaan ysipallon säkkiin, niin sitten kun alettiin niinku, sit siinä keskustellessa niinku oikeasti hieman purkamaan sitä asiaa, niinku esimerkiksi dartsiin, niinku, jos lähdetään niinku viskomaan, minäkin, joka niinku niin sanotusti on harrastellut, niin ei maailman top 300 parasta niinku söisi elävältä joka ikinen kerta. Kyllä, ja siis niinku voi sanoa, että mulla ei ole yhtäkään tarkkuuslajia tässä mun omassa listassa, koska se on niinku se, että siinä se varianssi kyllä korjaa niinku tosi, että siinä ei lähdetä niinku tuurilaseen määrään. Et sittenkin niinku pool-ysipallo, niin joo kyllä, siihen kuuluu siihen lajiin se, että sillä säkäysillä saatat voittaa yhden erän. Mutta sitten kun nämä isot kaverit pelaa
turnauksia ja myökin kun pelataan turnauksia, niin lähdetään niin kuin siitä, että pelataan 5 voittoa tyyppisesti. Ja isot pojat pelaa niin kuin 9 voittoa aina lähtökohtaisesti, niin sitten sieltä kyllä sillä yhdellä ysipallolla niin tuon taivaallista siellä, että niin kuin hieno homma, jos saat sen 1 erän, niin mutta itse olen maailmanmestariin vastaan vetänyt sen ehkä 11 erää ja sain sen 1 erän just silleen, että kaveri aloitti ehkä tyhjän ja sitten siitä yes ja sitten sen jälkeen peli olikin 11-1. Kiitos näkemiin, goodbye. Kyllä se nyt niin kuin on myös niin, että tarkkuuslajit nimenomaan syö sen ja sitten se, jos pelattaisiin 1 voittoon, niin sitten olisi niin kuin jonkunlainen mahdollisuus, mutta ei niin kuin muuten, mutta että tällaisella pohjustuksella tähän lajiin ja voidaankin siis varmaankin päätellä, että tällaiset varianssit tulee sitten jostain ihan muusta. Kyllä, juurikin näin. Ja siis vielä tuosta jatkan, että hienoa, että annatte palautetta ja niin kuin huomaatte, että se tuottaa hedelmää ja niitä sitten voi tännekin niin kuin meidän puheenaiheeksi päätyä. Eli laittakaa vaan jatkossakin rohkeasti viestiä. Kyllä. Mutta lähdetäänkö listauksen pariin? Lähdetään. Haluatko sinä nyt aloittaa, kun tämä sinulle tullut, tämä ehdotus, niin sinulla siellä varmaan jotain myös mielessä, on. Koska minullekin tätä ehdotit, että tehdäänkö tämä olisi kiva. On. Minä otan tähän mun ensimmäisen ja sillä lailla pohjustuksena, että koska niin kuin silloin kun varianssit on otettu niin kuin muualta pois, niin sitten ne tulee olosuhteista ja muista tapahtumista ja niin kuin mitä siinä voi suorituksen aikana tapahtua, jotka voi olla erilaiset niin kuin eri urheilijoille samankin kilpailun aikana hyvin vahvasti, niin niin kuin, ehkä nämä nyt ei ehkä ole semmoisessa niin kuin ihan absoluuttisessa järjestyksessä, mutta kyllä mun mäkihyppy on ensimmäisenä nyt tässä näin tulee mieleen, että tuulikompensaatiot on nykyään, mutta sekään ei niin kuin absoluuttisesti sitä niin kuin poista, että se ei sit saa niin absoluuttisesti laskettua, että se olisi niin kuin aina kaikille sama, että miten, koska sitten se saattaa kuitenkin se vastatuuli olla jollakin toiselle vielä niin vahva, että mun mielestä mäkihyppy kuuluu listalle ja se on nimenomaan olosuhdelaji. Kyllä, ja siis mulla oli myös sama, ei ollut mäkihyppyä, mutta mä mietin just tätä olosuhdelajia, että niin joku niistä pitää sinne nostaa, ja sitten mä nyt pyörittelin mäkihyppyä ja muita niin kuin just talvilajeja, ja mä päädyin niin olosuhdelajina valitsemaan omalle listalleni alppihiidosta syöksylaskun. Mm-hmm. Et siellä niin kuin huipulla erot on ihan niin kuin murtosekunneissa, millisekunneissa, ja sillä, että millä numerolla lähdet liikkeelle, on hurjan suuri vaikutus sit lopputulokseen. On se puikassakin. On, että tietyllä tavalla koko alppihiihto. Kyllä. On siinä. Että nämä tämmöiset, kyllä molemmilla sama ajatus tässä, että se olosuhdella ja että se määrittää se ulkoinen tekee, että vaikka kuinka olisit siinä päivänä, sillä hetkellä maailman paras. Kyllä. Ja tekisit sen oikein sen parhaan suorituksen, niin siltikään et välttämättä voittaisi. Joo, että lähtönumero 67 on joskus jopa mahdotonta päästä toiselle kierrokselle. Se on ihan totta. Se, vaikka laskisit kuinka hyvin, niin sun pitää päästä tietyllä tavalla sinne kuumaan ryhmään ensin, että se voit olla se absoluuttinen. Niin, ja se mun mielestä niin on tavallaan jotenkin myös vähän jännä niin kuin alppihiidossa, että se kuuma ryhmä, niin sehän on aika lukittu, että sit sieltä ne yleensä ne voittajat tulee. Tosi harvoin. Niin, olisi kiva selvittää joku tilasto, että milloin viimeksi kuumaryhmän ulkopuolelta on voitettu maailmancupin kilpailu tai joku arvokilpailu. Niin, se on varmaan aika vähissä. Kyllä, niin, onko koskaan? Niin, en tiedä. Mutta toi on erittäin hyvä nosto siihen. Ja olen valmis allekirjoittamaan. Sitten kun päästiin taas Aasi on sillalla, niin päästiin lähtönumeroihin ja sitten niinku toinen varianssi, mikä niinku voi monesti olla, niin siis suoraan sanon ralli on tässä nyt niinku itsellä sitten toisena, että ensinnäkin se lähtöpaikka myös siinä merkitsee tosi paljon, plus sitten, että ne välineet korostuu, vehkeet, kestääkö vehkeet
Carlosin auto syttyi palamaan 100 metriä ennen maalia, ei saa työnnettyä maaliin tyyppisesti, niin sellaisella asialla niin kuin ratkeaa maailmanmestaruus ja sitten niin kuin se, että niin kuin jopa niin kuin taktikoidaan hieman joissain kisoissa sen, että ei joudu siihen aurausautoksi, vaan että pääsee puhtaalle baanalle vetämään. Ja siinä merkkaa myöskin niin kuin todella paljon muut ulkoiset asiat ja sitten myöskin niin kuin ajoittain jopa ihan tuuri. Rehellinen, puhdas säkä. Kyllä, ja mullakin täällä autourheilusta, että mulla löytyy sitä niin formulat, että mä oon niin nostanut sen, että ja samat perusteet, että siellä saattaa tulla just joku ulosajo sillä hetkellä, rengasrikko sillä hetkellä, kun sulla on niinku se ikkuna ja sulla on se kisataktiikka, että miten sä oot miettinyt se, että kaverilla on sellainen taktiikka, että se hyötyy siitä ja saakin just uudet nakit vaihdettua alle siihen oikeasti optimaaliseen aikaan. Sulla menee niinku oma se varikkopläni ihan blörinäksi ja voi tulla niinku tällaisia teknisiä vikoja yhtäkkiä. Sellaisia asioita, mihin sä et pysty vaikuttaa. Siinä, ja sekin on niinku ihan nyt viime vuosinakin on nähty semmoisia urotekoja, että siellä on oikeasti jonkun pikkutallin vetäjät niin kuin podiumilla tai voittaa kisoja ja puhtaasti niin kuin olosuhteiden tai niin kuin näiden yllättävien teknisten ongelmien takia. Kyllä. Joku ajaa vahingossa seinään ja sitten siellä pääset just siinä puikkaamaan varikolla ja näin, niin kyllä siinä niin kuin on niin kuin mieletön tavallaan painoarvo siinä suorituksessa kaikessa myöskin muussa, mihin sä et pysty vaikuttamaan. Niin, ja se pitää, niin kuin, se on varmasti myös henkisesti hyvin raskas, mitä nämä kuskit käy läpi ennen sitä niin kuin kisaviikonloppua, että on valmius sitten toimia siinä tilanteessa, kun sitten se niin kuin kakka osuu tuulettimeen ja tapahtuu se, mihin sä et pysty vaikuttaa. Ja siinä voi niin kuin pahimmassa tapauksessa oikeasti mieli mennä tosi rikki. Että tämä oli se mun viikonloppu. Auto toimii kuin unelma ja sitten tuleekin joku vaihdilaatikkovika ja sitten ajetaankin sivuun. Ja niin se voi olla henkisesti tosi, koska kuitenkin on niin tarkasta ajistakin taas kyse, että siinä se pääkopan pitää olla 100% koko ajan mukana. Refleksit, reaktiot, kaikki pitää olla niin kuin ihan niin kuin puhutaan nanosekunneista pahimmillaan, että pysytään hengissä ja pysytään siellä radalla ja muuta vastaavaa, niin kyllä se on tietyllä tavalla myöskin niinku hurjaa, että miten niinku pienistä asioista on kiinni, mutta että toki siinäkin sit niinku kausi on pitkä, 10 kisoja tyyppisesti, että se on niinku yksittäisiä. Joo, ja se niinku, että mullakin niinku tässä listassa just, että puhutaan yksittäisistä kisoista, ei puhuta niinku siitä koko maailmankapsaariasta tai tällaista, koska siinä se just taas se varianssi korjaa sitten pitkässä juoksussa, mutta sitten tällaisessa niinku yksittäisessä kisassa niin voi menestyä. Kyllä. Josta päästään minun seuraavaan hyvin kätevästi, että yksittäisessä kisassa ja yksittäisessä niin kuin jopa arvokilpailussa on nimenomaan myöskin niin kuin paljon tässä kyseisessä lajissa aina puhutaan siitä niin kuin sään lähtönumeron myöskin niin kuin paikasta ampumahiihto on niin kuin myöskin sellainen, että jos päästään hyvässä kelissä vetämään pikkutuulessa niin kuin koko ajan niin sanotusti kaikille sama, niin silloin on jees, mutta että on nähty yllätyksiä ja tullaan näkemään niin kuin yllätyksiä, vaikka joku normaali matka on niin kuin tosi hyvä, miten se niin kuin tietyllä tavalla sattuukin monesti niin kuin arvokilpailuihin se säävarianssi niin kuin ns. Pahimmilleen siihen normaalimatkalle, että jos sä pääset lähteä siinä alussa tai pääset lähteä lopussa, niin saatat saada niin eri kelin kuin jollekin toiselle, niin sit siellä voi vaikka Paavo Puurunen ottaa MM-kultaa tai jotain muuta vastaavaa. Niin. Ja se on kyllä, että just joku normaali matka eri toteen, että se on se, missä se niin kuin yleensä sitten se heilahdus tapahtuu kaikki suurin, että niin kuin nytkin niin kuin just olympialaisissa taas oli, että Olli Hirsa oli lähellä mitalia ja olisi naisista tämä bulgarialainen, joka oli ensimmäistä kertaa niin kuin kympin sakissa mitaleilla, että kyllä niin kuin näitä niin kuin näkee ja just järjestää normaali matka justiin. Niin silloin myöskin niin kuin tietyllä tavalla se on aika iso se merkitys siinä. Kyllä on, se on todella, niin kuin, että, mulla ei ollut omallista niin ampumahiihtoja, mutta sitten tälleen kun alkaa pureksimaan sitä läpi, niin kyllä se olisi tänne niin kuin, kyllä kuulunut, että mulla on sitten taas niin kuin, tällaisiin olosuhdeasioihin ja just niin kuin lähtönumeroihin niistä arvokilpailuissa, niin toi pikajuoksu. Pikajuoksu, koska sitten tavallaan siinäkin, että minkälainen arpa onni sulla on sen suhteen, että minkälainen eräjako sulle tulee. Että pikajuoksussakin niin sit on näitä aikavertailulla pääsee X ja X ja X niin kuin verran. Yleensä on se 2-4, että ketä pääsee aikavertailulla sitten jatkoon. Mutta sitten saattaa olla semmoinen, että sun omassa
erässä on niin kova taso, että sä et edes pääse sille aikavertailupaikalle, vaikka sun aika olisikin oikeuttanut sinne jatkoeriin, välieriin, ihan jopa finaaleihin asti, niin se sulle ei sun riittäisi, mutta sitten sulle ei riitäkään. Se on se, mikä siinä korjaa. Ja sitten justiinsa kans tämä sääolosuhde, että pikajuoksussa noilla tuuleilla on ihan järjettävän suuri vaikutus tuolla huipulla, kun mennään nyansseihin. Että se, että onko vastausta vai myötätuuli. Ja sitten kun siinä ei ole tuulikompensaatiota. Ei. Se on sitten se aika, mikä sulle tulee ja sillä mennään. Ja sit se on voi tai ei voi minkään, että toiselle tuli kaunis puuska ja sulle tulikin toiseen suuntaan. Niin se ei korjaa missään määrin, se on tosi armoton myös. Joo, olen samaa mieltä. Toki myöskin puhutaan stadionlajeista, sit myöskin, että ihan ne, toki sielläkin tuulet vaikuttaa. Kyllä. Ei siinä päästä yli eikä ympäri, mutta että sit myöskin, joo. Mutta näkisin kuitenkin, että siinä se lähtökohtaisesti kuitenkin se nopein voittaa 99% kerroista. Ehkä eniten myöskin tämä nimenomaan nämä tekijät on sitten heille, ketkä tavallaan pärjää. Että taistelee sitä paikasta tavallaan finaaliin tai väliin, että jää siihen kintahalle, mutta voittoon et suoranaisesti. Se ei enää ole sitä ei oteta ehkä niistä pois. Kyllä. Joo. Noniin. Olen valmis antamaan sen jäädä tonne vielä toistaiseksi. No sitten, mikä on kyllä mä otin sen tähän listalle, mutta sitten mä pikkasen rupesin ehkä sanojani syömään, kun mä rupesin miettimään tätä tarkemmin, koska hehän ovat siellä kaikki tietyllä lailla koko ajan samaa aikaa touhuamassa samoja asioita, käyvässä samaa rataa läpi, jos ei nyt puhuta jostain maailman ympäri purjehduksesta, niin lähtö on kuitenkin samaa aikaa ja tehdään se sama, mutta että siinä on kuitenkin sit säällä aika iso merkitys, mutta sitten myöskin se koko laji tietyllä tavalla ehkä kulminoituu siihen, että sun pitää ymmärtää niitä olosuhteita ja näin, mutta että on siinäkin tietysti joku kun saat oikein hyvät tuulet jostain ja joku pyörähtää, joku kääntyy, joku vaihtuu, niin on siinä. Mutta sitten taas varianssilla niitä lähtöjä on ihan älyttömästi vaikka olympialaisissa. Kyllä. Ja otetaan parhaat ja huonoimmat pois tyyppisesti. Et siellä otetaan sitten myöskin pois sillä muulla. En ehkä myöskään ymmärrä lajista tarpeeksi. Ajattelin vaan, että tämä nyt voisi olla semmoinen, mikä on, mutta sitten kun aloin oikeasti pureksiin, niin ei ehkä myöskään sit ole. Mutta sanoin nyt sen kuitenkin. Joo, eli purjehduksesta. Joo. Kyllä. Joo, siis onhan siinä se, että kyllä se saattaa nopeastikin tulla semmoinen vaihtuu ja muutos, se valinta osoittautuu hetkessä vääräksi, mutta sitten yhtäkkiä se onkin oikein, että kyllä joo, mutta just sitten toi kysymys, että sitten niitä lähtöjä on kuitenkin niin monta, että siellä ei ole sitten tavallaan sellaista kaiken ratkaisevaa finaalia, vaan että se on se, että lähtöjen summa ja näille. Näen ja ymmärrän ja kyllä siinä kuulen kyllä, tulet kuulluksi ja ymmärretyksi ja nähdyksi, mutta en ihan kuitenkaan täysin nosta. Tai on siinä sillä tuurilla ja onnella on vaikutuksensa, mutta sit se ei ole ihan se kaikista määräävin tekijä. Ja kun sitten kuitenkin se juttu on se, että sun pitää ymmärtää sitä omaa touhua, kyllä, mitä sä teet siinä. Kyllä, ja sitten pallo taas tänne minun kulmaukseeni, niin mulla on täällä, mä mietin palloilajia tosi paljon, ja sille, että kyllähän niissäkin on sitä sellaista kolikon heittoa ja tilanteita, että tolppa sisään, tolppa ulos tyylisesti. Ja sitten mä mietin, että mikä olisi semmoinen tavallaan, että oikeasti on vaan se yksi peli, mikä ratkaisee, tai että se ei ole silleen, että korjaisi se varianssi, että sitten kun mietitään tämmöisiä sarjojen finaaleja, jääkiekossa yleensä ne on monen pelin paras summa, ja sitten jalkapallossakin sitten taas ollaan, että parhaat sit on siellä finaaleissa, että harvoin se on että voitetaan useita pelejä sillä putkeen, niin se, että sitten mä nostin tuohon silleen, että jonkun laitan, jonkun palloilulajin,
Ja että sit niinku, että jos mietitään sitä päivää, niin sit mä otin niinku Super Bowlin siihen. Et sielläkin niinku, se on hyvin henkilöitynyt tietyllä tavalla, niinku, että siellä on niinku tähti-stara-pelaajat, ja sitten jos sun niinku se MVP-statuksen pelaajalle käykin jotain, niinku sellaista, mihin sä et voi vaikuttaa, niin se voi niinku pahimmassa tapauksessa olla, että mestaruutta ei tule. Tai sitten just tippuu pallo väärässä aikaa tai vähän nurmi onkin liukas, niin siinä voi tapahtua. Ja sitten se on niinku yksittäinen peli. Joo, me kanssa mietin ja olisin halunnut jonkun niin palloilulla just tästä ajatella. Ja viime vuonna vaikka jääkiekon MM-kilpailussa Tanskan Kanadan voitto, mikä toki ei nyt ehkä niin kuin suoranaisesti ole pelkkää tuuria, vaan että hieno heille, mutta kyllä se nimenomaan on näissä yhden pelin ratkaisuissa, että niin paras 7 sarjan, paras 5 sarjan voittaa lähtökohtaisesti se parempi joukkue. Kyllä. Ja niin kuin en mä myöskään ole kuullut puhetta, enkä itse ole ajatellut niin, että joku jalkapallon MM-finaali olisi mennyt siihen, että selkeästi huonompi joukkue olisi voittanut jonkun homman takia. Et kyllä se sitten, niin jos sä voitat vaikka, nyt jotkut Chelsea-fanit voi minun heittää niin kuin jonkunlaisella partateillä, mutta että jos sä voitat jotain, vaikka tsemppärin sillä, että sä parkkeeraat sen bussin siihen niin 16 alueen eteen ja sitten käy joku Fernando Torres tekemässä ne riittävän määrän maaleja, niin sittenhän siellä oot voittanut sen pelin sillä taktiikalla, millä siellä niin oot, ja toinen on sitten, niin kuin, vaikka se olisi pitänyt 95 pinnaa palloa. Niin. Ja jos ei se olisi tehnyt niitä maaleja enempää kuin siinä, niin sinä olet voittanut sen pelin. Kyllä, ja samalla tavalla sitten Kreikka voitti EM. Kyllä. Ja sitten se on se yksi peli, ja jos ajateltaisiin, että niitä pelejä ei tule 7, mutta niitä ei tule. Kun se on se yksi, mikä niinku ratkaisee, niin se sitten on se, mikä ratkaisee. Mutta ihan hyvä nosto. Ei myöskään, en ehkä osaa sanoa niin paljon taktisista nyansseista tuosta amerikkalaisesta jalkapallosta, että kuinka moni asia siihen voi vaikuttaa. Varmasti todella moni, ihan tosi moni. Mutta sitten meikäläisen vitoseen, viimeiseen. Ja sinun aikanaan nostamasta koiravaljakkojuoksentelusta halusin nostaa raviurheilun tähän näin, koska näkisin, että siinä on paljon niin kuin myöskin säkästä kiinni. Toki se niin kuin, vaikka nyt niin kuin, sen lähtöpaikan, se varmasti määrittyy jos jonkunlaisen niin kuin, tietynlaisen rankingin kautta tai jotakin muuten, että ei siellä ne niin kuin, ravikuningas ehdokkaat aloita niin kuin aina niin kuin jostain pussin pohjalta, mutta kuinka paljon niin kuin, vaikka esimerkiksi on vaikutusta sillä, että jostain sun eestä laukkaa toinen hevonen tyyppisesti siihen niin kuin ohjastajallakin siinä väliin muuta, mutta että näkisin, että se on aika säkäherkkä laji. Että sun pitää niinku osua niinku tähet kohdalle, että siellä voit voittaa sen, vaikka sulla olisi niinku hyvä hevonen, koska niitä hyviä hevosia on siinä vieressäkin. Joo, ja siis tämä on silleen tietysti määrin huvittavaa, kun tätä niinku omaa valmistautumista tein tähän jaksoon, niin pohdin tätä, että pitäisikö jotenkin vähän rinnastaa sitä koirien juoksentelua tähän jaksoon, mutta sitten sä teit sen mun puolesta, että kyllä niinku joo, ja sitten samalla tavalla, mitä nyt puhuttiin noista niin autourheilusta, niin tietyllä tavalla siinähän se niin kuin, polle on se mekaaninen väline, kyllä. Siinä voi niin kuin, sattua ja lähteä niin kuin hepolaukalle väärää aikaa. Tämän kyllä niin ostaa ja tällaisella koiravaljakko-ajelun suurena fanina, niin kyllä minä näitä eläimiä niin kovasti rakastan, niin kyllä me raviurheilu tähän otetaan mukaan. Joo. Mun vika on sitten, että tämä on semmoinen, että voidaan käydä yleisesti keskustelua, että kuuluuko tämä missään määrin tähän näin, että onko tämä urheilu, onko tämä että mikä on se urheilun määritelmä, ja on niinku kilpailtu, pyörii hirveästi rahaa, niin pokeri, ammattilaispokeri. Kyllä siis siinä on, ammattilaiset on ammattilaisia, mutta sitten kuitenkin se, että jos sulla on ne 2 ässää taskussa, niin se on aika hyvä. Jatkuvasti koko ajan. Niin. S-kurkoja. 2 hakkaa. niin siinä kyllä niinku,
että jos on niinku tähdet oikeassa asennossa ja vesi on ollut oikeanlaista niinku aamulla hotellilla, niin kyllä siinä voi olla niinku ihan törkeä mäihä. Mutta sitten taas just tämä, että ollaanko urheilun piirissä, ollaanko urheilua, että se on, että tämä on nyt taas niinku myös mielenkiintoista, että mä niinku yritin niinku tutkia taas, että kun mua niinku yleisesti tämä kysymys silleen kiehtoo, että mikä on urheilu ja mikä ei, kyllä. Ja se, että sitten niinku joissain, että on niinku pokeri on, niinku, että on, mutta sitten toisaalta taas ei, ja sitten tulee sellaisia kysymyksiä, että minkä takia sitten pokeri ei olisi, ja sitten joku e-urheilu olisi, ja niinku, tämä on sellainen pitkä tie ja syvä suo, mitä voisi harpoa pitkään, mutta Mä olisin ehkä laittaisin tämän kuitenkin sit sinne niinku lautapelikategoriaan sit niinku isossa kuvassa, että en nosta sitä niinku urheilunkaan samoihin. Et kyllä niinku, sit jos kuitenkin mietitään, että tuossa on vieressä on kaveri, joka on lähes syöksylaskuun laskemaan, niin. Ja sitten siinä on pokeriammattilainen. Voi nyt ottaa pari ihan niinku tunnettua nimeä, ketä voi jokainen ajatella tästä vierekkäin, että niinku, missä niinku mennään. Niin hyvä näkökulma, hyvä nosto, hyvä haku ja nimenomaan on, mutta että ehkä ei nyt myöskään niinku ihan se, mitä tässä nyt meidän top 5 listalla niin, ja sitten just niin kuin mä haluaisin niin tietyllä tavalla niin sit just tuoda sen tähän pöytään, että käydään se keskustelu, että tämä ei niin kuin meidän yhtenäinen linja ole, vaikka tämä mun listalle löytyy, koska mä en olisi hyväksynyt, että me oltaisiin otettu tämä tuonne listalle itsekään, mutta niin kuin, että haluaisin niin kuin käydä tämän keskustelua, ja sitten niin kuin, jos tulee niin kuin näkyväksi sitä yleisesti puheen tasolle, että mikä on niin kuin urheilua ja mikä on sitten just tätä niin kuin miten sä sanoit kauniisti lautapelien pelailua, että se on ihan hyvä ilmaisu. Tosi raharikasta lautapelien pelailua ajoittain, että niin kuin, voi joku tehdä ihan miljoonia. Se on hurja bisnes, että siinäkin on, niin kuin, siinä on isot niin kuin riskit, että siinä pelataan kyllä niin kuin isoista asioista. No niin, mutta hei, nyt näistä pitäisi tehdä jonkunlainen, tehdäänkö top 3? Tehdään top 3. Meidän pitää opetella tuossa tiivittämisen taitoja ja niinku rajaamista. Niin. Me ollaan näissä aikaisemmissa listoissa otettu vähän ja yhdistelty ja tehty niinku semmoinen niinku kaikille mieliksi kiva lista. Niin, nyt ei tehdä. Nyt ei tehdä. Nyt tehdään niinku oikein, että tämä on niinku Herran sana ja sillä selvä. Niinpä. Haluatko, että se on syöksylasku vai onko se alppihiihto ylipäätään? Tehdäänkö heti jo tällainen pyöristys vai? Koska alppihiihon mä oon valmis laittaa 1, 2, 3 listalle niin kuin kokonaisuudessaan, koska siinä on lajina niin kuin on just se aspekti, että lähtö. Tehdäänkö noin? Tehdään näin, alppihiihto. Joo. Piste. Joo. Ja sitten, tuleeko siellä vettä? Tulee. Alkoi satamaan ulkona. Kyllä, ropisee. Tiedoksi vaan tässä meteorologi Aki Teuvo kertoi teille juuri. Kymenlaaksossa sataa vettä. Hyvät kuulijat. Formulat vai ralli? Mä ottaisin ehkä rallin. Rallista on enemmän niin kuin muuttui ja sille useammin tapahtuu jotain odottamatonta. Joo, ja sitten siellä on se kaikki niin kuin ajetaan soralla, ajetaan siellä, niin kuin siellä voi tulla kivi esiin ja sitten voi tapahtua niin kuin yllättäviä asioita. Ja just tämä, mitä sä toit, tämä aurausauto meininki ja se kikkailut niiden suhteen, niin joo, rally. Rally ja Raavit. Kyllä. Otetaan raavit sitten kolmoseksi, että niin kuin olin tuon ampumahiihon valmis nostamaan sinänsä, mutta että kyllä se ravit on ehkä enemmän vaikuttaa siihen kyllä. Kyllä, ja mä nyt niin vielä niin innostun koko ajan enemmän tästä. Hyvä. Että just sitten kun aloin niin miettimään, jos tässä niin vedonlyönti, nyt tulee kyllä aika kovaa vettä. Joo. Autopuistu. En tiedä kuuluuko tähän mikkeihin, kun sade ropisee kattoa vasten, mutta tälleen informoidaan teitäkin. Mutta siis joo, niin olen miettinyt, että miten suosittua raviurheilu, hevosurheilu on niin kuin just vedonlyönnin suhteen. Niin kyllä se niin kuin perustuu varmasti myös just siihenkin, että siinä on sitä muuttujaa niin paljon. Variants, kyllä. Niin, että se luo sitä mielenkiintoa, että sä
voit ottaa sen jonkun ihan uuvatin sieltä niin ja tää tulee voittamaan. Sitten se saattaakin voittaa, vaikka sulla ei mitään hajua. Niinku, muistan joskus isäukko Vainaa antoi mulle ehkä 2 euroa. Oltiin jossain huoltoasemalla, missä ne pelasi äijät raveja. Sitten minä katsoin, että nythän minä teen rahoja tästä näin, että ton kerroin on joku 36, että siihen mun kannattaa laittaa. Äijät oli, ei voita ikinä, että älkää nyt, ja kävin laittaa sen 2 euroa ja 72 euroa taskus himaan päin, ja muut oli hävinnyt, ja itse naureskelen matkalla pankkiin, että mitäs kivaa ostelenkaan, että Akuankan taskukirjaa tuosta mukaan, että on tätä rahaa, painetta perstaskussa, niin ostetaan 2 euroa joskus ollut iso raha. Kyllä, se on ollut valtava raha silloin pienelle pojalle ja vielä niin kuin sillä rahan arvolla. Niin se oli ihan tosi iso voitto silloin. Että niin kuin, ja väitän, että ei olisi tapahtunut ihan niin kuin joka kerta ja niin kuin ilman jotain. Siellä on varmaan käynyt jotain. Jotkut rattaat on hajonnut jollain niin kuin ihan tuusan paskaksi. Ei 10 halaukannut sen takia, koska siellä on just joku jänistä ja jotain muuta vastaavaa. Mutta siinä nyt on käynyt niin. Kyllä. Ja se voi käydä ihan koska vaan. Yes. Eli meidän lopullinen listaus urheilulajit, missä eniten onnella ja tuurilla on vaikutusta lopputulokseen, ovat alppihiihto, ralli ja raviurheilu. Tämä on absoluuttinen fakta ja totuus ja tässä me pysymme ja pitäydymme. Kyllä. Tämän eteen on, niin kuin huomaatte tästä jaksostakin, niin tehty taas järjetön määrä tutkimista ja pohjatyötä ja kyllä. Perehtymistä. Itse tutkiskelua. Sitäkin taholla. Kyllä. Mutta joo, nyt aika silleen pitää meitä narrina, niin mennäänpä huikkien kautta loppuvisa. Viikset trimmattu ja vahattu. Eteenpäin. Tervetuloa Viiksien varassa podcastin urheiluvisan pariin. Tänään visan pitää Elmeri. Arvaan minä. Kyllä. Ja täältä tulee. Oletteko valmiita? Jos ette ole, niin silti tulee. 3 pisteen vihje. Tässä visassa haetaan suomalaista urheilijaa, joka on syntynyt Ruotsissa. Hän on uransa päättänyt. Syntynyt Ruotsissa. Joo. Yes. Hänen päättäessään uransa hän oli pesäpallon lyöjätilastoissa numero 1. Yes, tiesin tämän. Jotenkin nyt niin kuin arvasin. No. Telepatia toimii. Oli. Mä näin sun kynän liikkeistä jo, että sä Hidekalla arvasit oikein. Tai tiesit. Ja viimeinen 1 pisteen vihje. Hän on pelannut 11 Itä-länttä ja hänellä on 5 SM-mitalia. Joo, Joukaisen Samistahan tässä nyt niin kuin puhutaan, että joka on muuten meidän yksi suurimpia fanejamme ja kyllä tuo Ruotsi-yhteys nyt niin kuin avasi sen ja paljasti silleen niin kuin hyvin, että varmaan niin kuin ihan perusniilolle vaikea kysymys, mutta että nyt kun mies tunnetaan tässä näin, niin oli silleen hyvä, mutta että olen tyytyväinen 3 pisteestä nyt tässä kohtaa ja on niitä varmasti muitakin Ruotsissa syntyneitä. Kyllä on suomalaisia urheilijoita, ketkä on päättänyt uransa, mutta sitten kun oikeasti alkaa kahlaamaan, niin toi oli aika silleen. Mutta sitten myös just se, että kun tiedän, että Aki tunnet henkilön niin kuin varsin hyvin, niin kuin ihan siviilissäkin, niin sitten se, että miten rakennat semmoisen niin kuin narratiivin ja tarinan tähän, että ei sitten mene niin kuin liian vaikeaksi taas niin kuin kuulijoille, että kenestäköhän nyt puhutaan, että mikä se Viiksien asento nyt onkaan hänelle. Niin, ja tuosta niin etenkin 2 pisteen vihjeestä sen sit voi kyllä tietää, niin kuin jokainen jo 1 pisteen vihjeestä pesäpalloon perehtynyt voi varmasti tietää, että ei ihan oikein hyvin rakennettu kysymys. Hyvä. Joo, ja kyllä tässä niinku Samillekin pienet pitää shoutoutit niinku antaa meidänkin podcastissa, että hän on hienosti omissa sosiaalisen median kanavissaan meidän podcastia tuonut esille ja hankkinut fanimerchia. Kyllä, ja varsinkin nyt kun on ihan sinun jakso niin sanotusti tässä näin tuurista puhutaan ja ei kun se pesäpallohomma kiinni, niin ehkä myöskin vähän tämmöistä palvelusta sitten niin kuin sinne suuntaan. Kyllä. Nähdään kesällä viimeistään ihan tuota pikaa. Hyvä ruokki, hyvä ja pidetään siitä kiinni. Kyllä.
Hei, kiitos seurasta ja muistakaa seurailla sosiaalisissa medioissa ja laittakaa viestiä ja olkaa yhteyksissä. Niin tätä oli kiva tehdä tätä jaksoa. Tätä oli todella kiva tehdä. Koska taas niin kuin, me ollaan viksuja ja tehdään hyviä päätöksiä ja hyviä suunnitelmia, mutta niitä voi aina muuttaa ja niistä tulee ihan hyviä juttuja ulos sitten. Kyllä, ja tämän äänityksen jälkeen me pakkaamme Akin kanssa kimpsut ja kampsut ja ollaan se yksi iso makupussi hommattu ja lähdetään sinne torilaataan ja notkumaan ja sitten sunnuntaina tulkaa paikalle, kun Suomen jääkiekon maailmanmestaruuksia siellä juhlitaan. Kyllä, näin tehdään. Kiitos ja Näkemiin, heippa! Viiksien varassa, aina karvan verran edellä.